Huomenta, se on 12 aamu. Teemu ja Vilma tuli hakemaan mua täältä Otroskosken autiotuvalta. Pääsen autolla nyt Kuhmoon, että tästä jää jonkun verran kilometrejä nyt pois vaelluksesta, mutta ehkä niitä sitten sieltä loppupäästä voi sitten ottaa takaisin, jos siltä tuntuu. Ja mun tarvii säätää yhden postipaketin kanssa. Se ei ole vielä ehtinyt tulla, niin tarvii nyt katsoa, että mitä mä teen sen kanssa, mutta joo. Tuli ainakin nukuttaa vähän enemmän, ei mitenkään kauhean hyvin, sai unta aika myöhään, mutta kyllä nyt on enemmän virtaa täynnä kuin eilen, mutta pitäisi viedä noita täydennyspaketteja oikeisiin paikkoihin ja sen semmoista. Mutta palataan myöhemmin asiaan, kun mä tiedän paremmin, että mitkä on tämän päivän kuviot. Terveisiä Kuhmosta. Mä istun tässä jollain huoltoasemalla, missä oli kotipizza ja tilasin tosta kotsone itselleni ruuaksi. Ja kaupan päälle kuului myös tämmönen 0,5 litran juoma. Ja en muista, koska mä oon viimeksi syönyt sokerillista limppajaa, mutta nyt pitää ottaa kyllä kaikki kalorit talteen ja näin. En tiedä paljon on laihtunut jo, mutta housut ainakin on aika löysät päälle ja muuta. Että saa sitten nähdä, kun pääsee kotiin, että paljon on paino tippunut. Ei sillä siis mulle ei muuten ole mitään väliä, mutta ihan vaan mielenkiinnosta. Että paljon tää nyt on vaikuttanut, kun ei ole syönyt tarpeeksi. On kuitenkin liikkunut päivittäin aika paljon, mutta täydennyspaketit lähti nyt liikkeelle, että Teemu ja Vilma ajelee ne paikalleen ja piilottaa sitten osan sitten sopivaan paikkaan ja näin. Ja mä odottelen postipakettia, se ehkä saattaa tulla 3 mennessä. Olisi niin parasta, jos se tulisi. Toivottavasti mun kävisi hyvä tuuri. Mutta jos ei ehdi, niin sitten pitää siirtää se vaan Suomussalmelle ja sitten Raatteelta käydä sitten Suomussalmella hakea se paketti. Ja ehkä ihan olisi hauskakin käydä sitten ostaa taas kunnon ruokaa sieltä kaupasta. Mutta katsotaan, kun sinne asti päästään, että mikä homma, mutta tänään olisi tarkoitus jatkaa kuitenkin matkaa, en tiedä vielä mihin aikaan, mutta en tiedä kuinka pitkään tulee käveltyä. Tuli nukuttua aika vähän taas. Tällä kertaa vaan johtui siitä, että mua ei väsyttänyt sitten enää ollenkaan. Jotenkin kävi varmaan niin kierroksilla siitä kaikesta ilosta, kun sai omarmunkkia ja olutta saunaa ja näin poispäin. Mutta mä nyt jatkan vielä tuolla mun ilmapatjalla ja sinnikkäästi haluan uskoa, että kyllä se siitä. Ja keksiä sitten jotain muita kikkoja, että mitä tehdä sitten, että pitääkö sit vaan vaeltaa helteiden aikaa, että saa sitten nukuttua riittävästi tai mikä juttu, mutta kyllä mä uskon, että perille päästään kuitenkin. Ja sitten tuollainen pieni kelato. Joo. No niin, nyt mä päästä ruoan makuun vihdoin. Löysin tämmösen kahvilan, mistä sai jäätelöä ja leivonnaiset teki mieli ottaa koko tiski tyhjäksi, mutta ehkä joku kohtuus tässä ja ihanaa cafe lattea oikeesti. Tää on kyllä niin eeppinen reissu. Siis oikeesti älkää ikinä ottako minkään näköisiä adaptereja niinku yhtään mihinkään. Nyt se mun latausadapteri hajos, mut hei, oikeesti onni onnettomuudesta se hajos vielä kun mä oon täällä Kuhmossa. Mä oon nyt menossa Stockmannille kattoo löytyykö sieltä johtoa. Ja toivottavasti että löytyisi vielä semmonen parempi johto. Koska täällä mun nykyisellä johdolla se antaa niin vähän virtaa ulos, että mun kestää niinku 4 tuntia ladata puhelin. Et ihan älytöntä. Mut joo, toivotaan nyt että mä löydän jostain USB-C-johdon. Että
tämmönen reissu tällä kertaa. No niin, tästä Tokmannista ei sitten löytynyt, mutta se toinen on auki vielä 7. Oho, menee jännittäväksi tää touhu kyllä nyt. Siis tää on kyllä niin aloittelijan virheitä. En kyllä tiedä kuuluuko tästä yhtään mitään kun tuulee jonkun verran, mutta semmoista. Mulla on niinku kohta täällä Kuhmon keskustassa varmaan tullut 10 kilometriä, kun mä oon mennyt ees taas eri kauppoihin, että ihmeellistä kyllä säätämistä, mistä mä en niin hirveästi välitä. No joo, tässä on kuitenkin vielä hyvä aika löytää jostain latauskaapeli. No niin, auto on nyt parkissa ja UKK-reitti lähtee tästä käyntiin ja joo, katsotaan nyt mitä tästä tulee ja kuinka monta kertaa mä eksyn tonne metikköön, mutta fiilis on ainakin ihan hyvä. Tänään varmaan vähän lyhyempi päivä, että pääsee aikaisin leiriin nukkumaan ja en tiedä tapahtuuko se luvattu ukkosmyräkkä vai ei, mutta siltä varalta niin ja aikaisin leiriin ja näin, mutta joo. Mielenkiinnolla odotan, mitä tulemaan pitää. Palaillaan taas tuolta polun päältä. Kyllä. Mitä se joskus ollut joku palanut joku näkkiläinen? Oi siisti. Hyvää yötä oikeastaan. Kello on 1:15. Meni vähän myöhäiseksi tää päivä tän osalta. Käveltiin joku 15 kilometriä ja viimeiset 2 tuntia mietin, että joko pääsee nukkumaan, että jos nyt ei tuu uni, niin sitten ei kyllä koskaan. Ja on hyvä telttapaikka ja näin. Ja saatiin pieni semmonen sadekuuro tossa päälle ja pääsee vähän kokeilemaan sadekamojakin välillä. Ihan hauskaa homma. Toistaiseksi ainakin. Tulipahan testattua ton veden tai ton repun vedenpitävyys ja vähän sieltä pohjasta näköjään pääsee märkää sitten tonne reppuun, että tän makualusta alareuna tai mikä on pohjaa vasten, niin se oli märkä. Ei nyt mitenkään pahasti, mutta siis kuivapussissa kaikki oli kuivia ja näin. Että joo, sateessa ihan kiva vaeltaa, mutta toi on kyllä aina vähän jännittää, että miten hyvin pysyisi nämä kriittiset tavarat kuivana ja no nyt ainakin on kaikki kuivaa ja vielä pitäisi jaksaa syödä jotain ja sitten pestä hampaat ja käydä vielä pusikossa ja
mä oon nyt niin luottavainen, että jos en mä nyt nuku, niin sitten niinku ollenkaan. Että mä kyllä tossa niinku tänään mietin, että jos tää nukkuminen jatkuu tämmöisenä, niin voi olla, että mun pitää lopettaa tää homma, että tästä katoo niinku nautinto, jos mä vedän täällä zombina koko ajan jollain 3-4 tunnin yöunilla tämmöistä fyysistä rasitusta, niin ei se ole kauhean mukavaa. Mut en nyt rupattele sen enempää tähän, kun haluan mennä nukkumaan. Huomenna aamulla ajattelin nukkua pitkään, että ihan sama mitä säätä on luvattu, että en mä voi vetää näin lyhyillä yöunilla niin koko ajan. Se ei vaan toimi. Mut joo, nyt toivon teille hyvää yötä ja palataan taas huomenna. Hauskaa. En oo nähnyt kenenkään videolla aikaisemmin, että itanat menis pitkin sisäverkkoon. Oi, että toivottavasti ne ei vaan pureksi tosta läpi. Huomenta. Se on 13. vaelluspäivää. Kello on 20:11. Sain vihdoin nukuttua, en yhteen putkeen, mutta semmoisissa hyvissä jaksoissa. Ja on hyvä fiilis nyt tästä, että se on näköjään sit vaan tarvii valita tältä vaikka tosi tarkkaa ja näin, että on tarpeeksi pehmeätä ja sit voi jättää ton ilmapatjan vähän silleen tyhjemmäksi, niin sit se ei nosta niin paljon ylös, että kun mä käännyn, niin mä en herää siihen niin herkästi. Heräsin silti muutaman kerran, mutta ei ollut ollenkaan niin paha kuin aiemmin. Vähän hidas aamu nyt on muutenkin. Mä ehkä koitan nyt vähän himmailla tätä tahtia siinä mielessä, ottaa rennommin. Ja mä en ole rehellisesti kauhean innoissani tästä UKK-reitistä. Jotenkin musta on mukavampaa kävellä semmoista selkeästi merkittyä ja hoidettua reittiä. Niin se on varmaan se, että nyt se vaatii niin kuin paljon enemmän semmoista niin kuin ajatustyötä. Ei voi vaan niin kuin aivottomasti kävellä eteenpäin, kun sun pitää jatkuvasti niin kuin katsoa, että missä seuraava merkki on ja onko sitä merkkiä. Ja varsinkin nuo hakkuuaukeet, niin vaikeeta. Että kyllä mä ehkä vähän jännittää, että mitä jos mä eksyn tonne jonnekin tai muuta ja puhelin hajoaa tai semmoista. Että en nyt niin hirveän tietoisesti ole sitä asiaa koko ajan ajatellut, mutta nyt kun tuli puheeksi tää, niin ehkä ihan hyvä mainita. Mutta joo, mä koitan saada tästä nämä ruuat ja muut naamariin ja pakata sit kamat, että mun tarvii irrottaa tää sisäteltta tosta ulkoteltasta, kun toi Silnailen materiaalin se ei vaan kuivu kauhean hyvin, että sitä ei saa ravisteltua kuivaksi, niin mun tarvii sit jossain kohtaa tossa päivää pistää se kuivumaan erikseen. Mut joo, semmoista ihan hyvä fiilis. Tänään ainakin 20 kilsaa, niin katsotaan sen jälkeen sitten, että jaksaako kävellä pidemmälle vai ei. Että ruokaa taas olisi vähän yli, mutta semmoista. Koitan nyt ainakin nauttia tästä matkasta vähän enemmän, ettei mene sitten suorittamisen puolelle. Mut joo, mä pakkailen nämä kamat ja päivitän sitten uudestaan taas tuolta polun päältä. Tämmöstä metsäkoneen tekemää tietä on hippasen verran kettumaista kävellä. Tähän on tullut niistä ketjuista tommosia nyppylöitä, niin toi vasen jalka ei oikein tykkää tämmöisestä. Menee koko ajan, taittuu toi nilkka. Mutta joo, ainakin tietää mihin päin kävelee. Että silleen hyvä homma.
jollain jäänyt uikkarit. Onpahan ainakin kuivat. Hauska. Vaikka se ei nyt ole kiva, että näin tie luontoa, mutta joskus vahinkoja sattuu. Vähän on hiostava ilma, mutta ei mitenkään älyttömän kuuma. Mä huomaan, että mä kävelen paljon hitaammin tätä reittiä, että jotenkin on niin koko ajan yrittää olla vaan kärppänä, että missä tää reitti kulkee. Että tulee varmaan vähän pidempiä päiviä nyt sitten, että joo. Eipä mitään. Toistaiseksi tää on ollut kyllä siis niin yllättävän hyvässä kunnossa. Siis kaikki pitkospuut ja kaikki on ollut ihan niin aika uuden tuntuisia, mutta sitten noita tommosia hakkuaukeita ja sitten jotain tämmösiä metsäkoneen tekemiä pätkiä, kun ei näe niin vähän aikaa merkkejä, niin sit pitää aina kaivaa kepsiä esille ja katsoa, että kai mä nyt vielä menen oikeassa paikassa. Ja toistaiseksi tässäkin on tämmönen pieni polku kuitenkin, mitä pitkin voi seurata ja aika hyvin ollut puissa merkkejä, mutta joo, rauhalliseen tahtiin silti mennään. Tämmöisestä mä puhuin, että kyllä tässä joku polku näyttäisi menevän, mutta se hukkuu tänne välillä ja ei merkki missään näkyvillä. Että kepsi käteen vaan, että pääsee oikeasta kohtaa aukeita ulos. Ei ollut ihan hirveästi herneä. Mut silti. Mä haluin syödä niitäkin. Nyt pystyy sykään. Miksi mun sipulit on märät? Onko mun ruokapussissa mukaan vettä? Sellaiset puutarhamarjat ei ku. Hetken päästä sitten. Uutukaista voi olla se, että Sinne meni babyljuus. Olipas hyvä. se on ihan mahdollista. Mitäs himoiset leipää?
Terve! Tää on nyt kuinka monen edes päivä? 12. Pieni tänne iltalounas. Mikä tää on? Tää on periaatteessa illallinen jo, mutta tässä harjun päällä komeat maisemat ja Vilma kävi urheasti hakemassa meidän kaikille vettä tuolla alhaalta. Ihan kirkasta vielä ja näin. Alkaa pikkuhiljaa ruokakin taas maittaa, mikä on tietty ihan hyvä. Ja olisi nuudeleita nyt luvassa. Spicy chicken. Ja sitten vähän revittyä kanaa sinne joukkoon ja ehkä vähän kasviksia. Tänään on kulkenut ihan hyvin, mutta jotenkin silleen jännästi on alkanut niin jalanpohjat väsymään, mitä ei ollut aikaisemmin tuossa reissulla. Mä mietin just, että alkaakohan mun kengät vähän painuu jo kasaan tässä näin, mutta muuten mennyt ihan mukavasti. Että myöhäinen lähtö oli tänään, niin sen takia venyy nyt vähän iltaa, mutta tämän 27 kilsaa olisi tarkoitus mennä. Että tässä on varmaan vielä, mitähän tässä olisi, tai 7 kilsaa vielä. Varmaan joku 5-6 kilsaa vielä jäljellä. Joo, semmoista. Ihan mukava päivä ollut siis. Mutta mä alan nyt tekemään tätä illallista, niin palaillaan sitten, kun ollaan leiriydytty. Tuli kyllä aika optimaalinen väli tälle teltalle. Pelivaraa ei kauheasti jäänyt. Hyvää juhannusiltaa teille. Sain just teltan pystyyn tähän harjun päälle ja tuolla on järvi tai lampi tuolla alla ja aurinko laski tonne just metsän rajan taakse. Aika kiva paikka teltalle. Mahtui just näiden puiden väliin ja vaatii kyllä aika paljon taitoa tää teltan pystytys siinä mielessä, että sen saa sitten epätasaisellekin maalle pystytettyä silleen, että ilmanvaihto pelaa. Tässä on vähän silleen, että no nyttenkin toi ulkoteltta on vähän jotenkin liian lähellä tätä sisätelttaa, mutta kyllä täällä nyt on. Me joutuu vaan olemaan tarkkana, että ei osu tuohon verkkoon, niin että hyttyset imee sen läpi. Oli ihan hyvä päivä. Tuli sopiviin väleihin tauot ja oli ihan kiva, että syötiin tuo illallinen tuolla toisen harjun päällä, niin ei tarvi nyt sitten enää alkaa mitään ruokaa tekee. Et voi vaan suoraan mennä tästä nukkumaan. Huomenna olisi tarkoitus lähteä 9.30 liikkeelle, 25 kilsaa taitaa olla ja siellä odottaisi joku saunamökki sitten. Teemu on saanut järkättyä meille jo jonkun saunamökin jonkun tutun kautta ja pääsee sitten juhannussaunaan. Mä laitan tästä yövaatteet päälle ja tapan nämä viimeiset hyttyset täältä sisältä ja toivon, että ei tarvii yöllä herätä sitten luonnon kutsuun. Semmonen päivä. Innolla ootan huomista kyllä ja toivottavasti nyt saan taas nukuttua. Toiveikas fiilis ainakin on sen suhteen, että on ainakin pehmeä alusta jälleen, että semmoista. Joo, mä toivotan teille hyvää juhannusyötä ja palataan huomenna aamulla. Paitsi kun tää tulee ulos, niin ei ole juhannus. No joo, hyvää yötä. No niin, 13. vaelluspäivä lähti nyt käyntiin ja Teemu ja Vilma jäi vielä tonne, ne nukku pommiin, mutta ei se mitään, ne kävelee kuitenkin vähän nopeampaa kuin mä, niin
ne saa mut sitten kiinni viimeistään sit kun mä pidän jotain taukoa jossain, mutta tämmönen ihana vilponen sää ja muutenkin hyvä fiilis. Jalka kulkee aika kevyesti. Niin katsotaan mihin aikaa päästään sinne saunamökille sitten, että lounastauko ainakin tässä jossain välissä ja näin. Mutta mä jatkan tästä matkaa ja päivittelen sitten taas tossa viimeistään sitten lounastauolla. Todennäköisesti. Siitä menisi polku, mutta ei nyt ihan lähde. Tässä pitäisi olla joku lampi tai järvi, mutta en ole ikinä nähnyt tämmöstä. Se on kuivunut. Se olisi 14. vaelluspäivä. Kello on 25:11 ja haettiin just täydennyspaketti täältä hienosta hiekkakuopalta. Vähän jännitettiin, että onko se enää tallella, että onko joku elukka syönyt se, mutta hyvin oli ja vielä aika viileitäkin nuo ruuat, ettei ollut lämmennyt tossa ja semmoista. Mun olisi tarkoitus kävellä 30 kilsaa per päivä, niin sitten mä ehdin 24. päivä Raatteelle, missä pidän sitten yhden kokonaisen välipäivän ja hoidan asioita ja näin. Ja sitten matka jatkuisi kohti Hossaa, että aikataulussa ollaan, jos tässä nyt ei mitään kummallista tapahdu. Mä en tosta mökiltä viittinyt kauheasti kuvailla, tai kuvannut oikeastaan ollenkaan, mutta oli kyllä puitteet kohdallaan, että kiitos vielä siitä, että saatiin majoittua upeassa mökissä ja saunoa. Mutta joo, matka jatkuu tästä, niin palataan taas tuolta polun päältä.
Papinsalmen tulipaikalla valmistuu tänään lounaaksi nuudeleita, jauhelihaa joukkoon höysteeksi ja vähän vielä kasviksia. Ei olla ihan hunningolla ruokavalion suhteen. Komeet on lounasmaisen. Siis vitsit toi Tammalammen laavu. Ihan uskomaton. Se on ehkä mua niinku harmittanut tällä reissulla, että ei oo vaan tullut yövyttyä tommosissa. Jotenkin ne osuu aina silleen semmosiin väleihin, että no just tälleen keskellä päivää. Tietty tää olisi ollut silleen suunnittelukysymys, että jos olisi nähnyt sen verran vaivaa, että olisi vähän kattonut etukäteen niitä, niin sitten olisi voinutkin jäädä yöksi tommosille paikoille, mutta joo, se oli kyllä älyttömän hienolla paikalla, että joo, mä oon ihan sanaton. Mä tykkään ihan sairaasti tommosista, mitkä on just veden äärellä. Ja sitten, jos ei ole metsäpalovaroitusta, niin voi sitten siinä pistää illalla tulia ja nautiskella siitä kaikesta rauhasta ja muusta, mikä on täällä luonnon keskellä. Mutta ne jää nyt toiseen kertaan. En ole muuten kertaakaan tehnyt muistaakseni avotulia vielä, että toisaalta kattila on säästynyt vielä puhtaana, mutta joo, tänään on kulkenut yllättävän hyvin. Toivottavasti tämä jatkuukin iltaan asti tämmöisenä, että tässä varmaan ihmisiä. Moi! Nyt on kuukaus semmoista rämpimistä. Polkua en kyllä löydä. Ja merkkejä en oo nähnyt. Että nyt mennään kepsin varassa sitten vaan. Ja maamerkkien, että tässä nyt oli aika helppo tää pätkä, että seuraa tätä Lammenrantaa vaan. Mutta aika varovainen saa olla, ettei mene nilkat ympäri täällä. Eli enpä kuvaa tämä enempää tästä. Juu, kuulkaa, nyt saadaan tätä. Mihin mä nyt menen? No niin, pitäis varmaan laittaa hyttysverkko päähän, kun ne hyttyset tulee kimppuun. Nyt mennään kuule UKK-reittiä varmaan parhaimmillaan. Ei merkki missään. Eikä mitään polkua. Tämmöstä suota. Mietin vaan koko ajan, että koska mä uppoon johonkin suon silmäkkeeseen. Mä yritän pysyttää metsänreunan puolella, mutta ai vitsit! GPS armoilla täällä, että jos se nyt pettää, niin sitten on kuulkaas muija hukassa. Semmoista. Mutta joo. En nyt päivätä sen enempää. Halusin vaan kertoa, että täällä mä rämmi keskellä ei mitään. Ekaa kertaa elämässäni tälleen, että ei oo merkkejä missään. Ja
ei oo poluja jäämään missään ja sen semmoista. Mut eiköhän tästä selvitä. Tuolla on ainakin vettä sen verran, että otetaan suunta tähän suuntaan. Mut joo, tää nyt vähän keskittyä siihen, että mä tosiaan eksy tänne, niin palataan myöhemmin. Merkkejä puussa. Huhhuh. En tiedä. Kyllähän tommonen niinku vahvistaa, mutta kyllä mua voi myöntää, että en oo niin kokenut suunnistajaa, että olisi mitenkään itse varma, että täällä on joku tommonen vanha merkki tossa. Huhhuh. No en tiedä kuinka kauan näitä merkkejä tässä liikenee, mutta toivotaan, että tuonne tulipaikalle olisi mennä aika mukavaa. Aika hidasta tuo rämpiminen ja suunnistaminen on, mutta palaillaan taas. Tuolta tultiin ja Kuhmon keskustaan näköjään noin 100. Tossa ei vissiin näy kunnolla. Siinä lukee Glendiira 12,5. Mutta sinne ei nyt mennä tänään, vaan matka jatkuu Glendiira ohi. Joo, mun piti alun perin mennä tuonne tulipaikalle Salmilammelle tosta pitää taukoa, mutta mä suoritin vettä tuossa yhdellä sillalla ja tällä pätkällä on ollut vähän tämmösiä ikäviä suunnistusosioita, niin eikä ole mitään semmoista varsinaista tauon tarvetta, niin mä luulen, että mä jatkan tästä matkaa. Tää näyttää kyllä kohtuullisen ikävälle tää reitti. Tämmöistä hakkuuaukeita. Ja pidän sitten tauon, kun tuntuu siltä. Siis kyllä vaikka nää on silleen ihan hauskoja, nämä suunnistusosiot, mutta samalla ehkä ne herättää jotain semmosia primitiivisiä pelon tunteita siitä, että mitä jos eksyy kuitenkin tai loukkaa itsensä siellä rämeikössä, kun ei ole helppokulkuista polkua ja näin, niin mä en nautin näistä kauheasti, niin parempi nyt vaan kävellä sitten, kun kävelyttää kuitenkin vielä, että jos nää vaikka loppuisi nämä ikävät osiot. Ja niin kauan kun mä selviin näistä itse, niin ihan hyvää Teemu ja Vilmaa edelleen jossain mun takana. Ei varmaan kauhean kaukana. Tää on ollut aika hidasta tää eteneminen nyt lounastauon jälkeen. Tai siis sen jälkeen, kun tää maasto alkoi mennä tämmöiseksi. Joo, tämmöistä maisemaa täällä. Aurinko vähän häikii. Mutta jatketaan matkaa ja palaillaan myöhemmin. Siinä alkaa olemaan vähän heikossa kunnossa olevaa pitkospuuta. Kylttikin on maassa. Ei saakeli, se on tippunut tästä. Mitähän tässä mahtaa lukea? $3,6. Oi voi. Rämpimään, siellä näkyy sinistä. Titiriri, titiriri. Majava menee siellä. Jes. Kello on 8:20 ja saavun Saynäjärvelle.
uusia puita polku järveen. Ai että. Huhhuh. Olipas päivä. Huomenta. Kello on 8:15. 15. vaelluspäivä. Lähden tästä Säynäjäjärven laavupaikalta. Ihan mukava laavu. Ei ehkä ihan niin hieno kuin se olisi nyt Tammalammen tai Puron laavu, mutta ihan viihtyisä kuitenkin. Oli vähän huonosti telttapaikkoja, että en nyt ihan saanut niin hyviä unia kuin olisin toivonut. Nukahdin varmaan vasta joskus lähemmäs yhtä ja kello soi 7:30. Mä kyllä torkutin parit kerrat, ei vaan niinku millään jaksanut nousta. Ja joo, tänään olisi taas 30 kilsaa tiedossa. Noin 25 kilometrin päässä on ruokatäydennys. Ja Raattelle ei ole enää kauhean pitkä matka, että ihan hyvä fiilis. Toivotaan nyt kuitenkin taas, että noin mun unijutut ei tuu takaisin, koska mä en niinku missään nimessä halua sitä samaa, mitä mulla oli alkureissussa. Se oli jotain ihan hirveetä. Että toivotaan nyt, että löytyy sitten vähän parempia telttapaikkoja. Ja toivotaan myös, että tämä maasto olisi helppokulkusta. Mä en tosiaan sit rämpimisestä niin paljon välitä. Mutta jos nyt pitää kuitenkin valita, että kyllä mä mieluummin rämmin, jos on merkit olemassa, kun suunnistan, että se on pienempi paha. Joo, ihan mukavat maisemat tässä. Tai siis tolla puolella, tällä toisella puolella on hakkuu aukeaa, että semmoista. Katsotaan mihin asti mä nyt jaksan mennä ennen kuin alkaa tulee niin kuuma. Olisi kiva, mulla on pari laavupaikkaa merkattu tähän ja yksi kotakin vähän matkan päässä ja näin, mutta ajattelin pitää sitten vähän pidempää taukoa ehkä tänään, kun on luvattu aika kuumaa keliä, että semmoista. En tiedä, fiiliksen mukaan mennään. Katsotaan mihin asti päästään ja päivitetään sitä taas uudestaan. Nyt kyllä kastuu kengät. Eipä voi mitään. Tuossa hakkuaukealla oli aika paljon niin jätetty haapoja pystyyn, että onko se niin, että ne puut, mitä sitten on kaadettu, niin haapa ei ole kelvannut vai onko se ajateltu, että jos ne haavat jättää siihen, niin niillä on tilaa kasvaa vielä isommiksi ja jotenkin arvokkaampia tai jotain. Vai eikö niitä saa kaataa ollenkaan? Mä en tiedä. Mutta mielenkiintoinen ilmiö kyllä. Kaikki muut puut oli kyllä kaadettu. Ehkä joku koivu mahtui sinne joukkoon. Mutta tässä on pieni pätkä hiekkatietä ja sitten pieni polunpätkä ja pitäisi vaikka kotaa. Mä toivon, kun tää tie loppuu semmoisen kääntöpaikalle, että se polku sinne kodalle olisi semmoinen helppokulkuinen, niin kuin voisi kuvitella, että sitten joku on saattanut joku paikallinen käydä siellä. Mutta mä luulen, että mä pidän ihan pienen breikin siinä kodalla. Ja se ei mua tässä nyt mitään taukoa välttämättä tarvitsisi, mutta miksei, kun aikaa on. Nyt on virallisesti käyty tällä rajalla tai rajavyöhykkeellä.
semmoista. Yksi virstaanpylväs saavutettu. Nyt on käyty kaikilla Suomen rajoilla. Jee. Ei tää nyt mikään kauhean kummonen juttu ollut, mutta eipähän kaikki tee tämmöstäkään elämässä. Siellä se on. Laavu. Ja pääsee uimaan. Yeah. Nälkäkin tuli sopivasti. Oi että mitkä maisemat. Kattokaa. Tuossa on joku rämälaiturikin, niin pääsee sitten siitä uimaan. Ai että, kyllä kelpaa. Pieni tuulenviirekki tulee tuolta järveltä, niin ei oo pahemmin hyttysiä. Minä en kauan jahtaa. Terve! Mä lähestyn Vartiusta. Rekkojen äänet kuuluu jo tuolta tieltä ja tässä on nyt semmoista tietä, että pystyy kuvaa samalla eikä tarvii varoa vaikka jotain kyykäärmeitä ja semmoista, kun jollain metsäaukeilla hiekkateillä, niin on niin lämpöistä, että ne tykkää ne käärmeet tulla siihen tielle. En kyllä silti ole yhtäkään nähnyt, että huono tuuri käynyt. En ole siis ikinä nähnyt kyykäärmettä, mutta joo. Tässä tuli mieleen semmonen homma, kun viime yönä tuli taas vähän nukuttu huonosti, niin sen huomaa tälleen iltapäivästä, kun ehkä tahti vähän hidastuu ja näin. Ei jalka ei painu tai mitään semmoista, mutta rupesin sit miettimään niitä ensimmäistä 11 päivää ja sitä, oliko se nyt sit 11 päivä, kun mä sit hajosin silloin iltapäivällä sinne autiotupaan, niin ihme etten luovuttanut siihen, mutta taisin just sen kohtaa sanoa, että jos se univaje olisi jatkunut vielä, niin tää homma olisi kyllä jäänyt siihen, että ei semmosilla unilla pysty tekemään tämmöstä hommaa. Että toivotaan nyt, että nuo mun uniongelmat ei tule nyt sitten takaisin, että löytyisi jatkossakin sit sopivat paikat ja muut, että saadaan tää reissu loppuun asti. Hassua, kun näkee autoja. Menee rekkoja tosta. Mutta joo, mä luulen, että mä lopetan tämän monologin tähän ja varoin seuraavaksi, että me jää rekan alle tässä tiellä.
täydennyspaketti haettiin, tai mä olin tässä vähän aikaisemmin, niin hain sen tuolta noin 500 metrin päästä ja kiikutin tähän hienosti risteykseen, missä ollaan nyt varmaan, en tiedä kuinka kauan istuttu, tunti. Sä oot varmaan nyt. Niin, istunut tässä ja joo. Alun perin oli tarkoitus, tuossa on vielä 6 kilometrin päässä Laavu, että olisi kävellyt sinne, mutta saattaa olla nyt, että kävele vähän vähemmän. Olisi ihan jees, jos pääsisi vähän aikaisemmin nukkumaan tai silleen, että saisi semmoisen hyvän paikan, missä on unta, kun huomasi kyllä, että just tänään alkoi sit vähän hidastua toi vauhti, kun ei ollut ihan samalla tavalla nukkunut kuin eilen. Niin semmonen olisi suunnitelma. Ja joo. Mä luulen, että mun tarvii varmaan ehkä pistää, mä katson vielä huomisen päivän, että tää on ollut semmoista ryteikköä, että täällä ei ihan sitä 30 kauhean helposti kävelläkään enää, niin ehkä pistää sinne raatteelle viestejä, että pahoittelut nyt, että polku on sen verran vaikea kulkusta, että mä saavunkin vasta 25. päivä ja näin. Mulla on vaan se ongelma, että mulla olisi ollut 24. päivä iltapäivällä semmonen yksi etäpalaveri, mihin mun olisi tarvinnut osallistua, niin se on nyt tässä vähän pieni murheen kryyni, että mitäs sen kanssa tekis. Mut semmoista, me nyt jatketaan tästä matkaa vielä jonkun verran ja katsotaan mihin sit päädytään yöksi ja näin. Ihan hyvä fiilis ollut kuitenkin tänään, vaikka nyt ehkä vähän jo väsyttää, mutta hyvin on jalka kulkenut ja nyt sitä, tai siis iltapäivän semmoista hyytymistä lukuun ottamatta, mutta ei ole mitään sen suurempia vaivoja ja muuta ollut. Että joku ötökkä on varmaan purun mua vasemman jalan polven viereen, siinä on semmoinen ihme jälki ja mustelma ja näin. Varmaan semmoinen mutanttiparma, mitä täällä on. Mulla on vieläkin selvittämättä, että mikä elukka se oikeasti on. Ihan järkyttävä. Se näyttää ampiaiselle, mutta sitten sillä on vihreät semmoiset isot silmät. Se on ihan järkyttävän kokoinen. Mutta semmoista. Palataan sitten, kun mä saan ton leirin pystyyn jonnekin. Tossa oli semmonen puro, mikä tulee jostain suolta. Tämähän näyttää melkein samalle kuin aamuvirtsaa jois. Mut eiköhän tääkin suodattamalla sitten kelpaa. Tai oon mä pahempaakin juonut. Että joo, illallishommia tässä koitan laitella. En siis keitä täällä sisällä, siirrän ne tonne ulos, mutta pitää olla kaikki lähtö valmiina, ettei turhaa availe tuota ovea, että nää itikat täältä tuu sisälle. Kivoja kavereita. Mutta joo, mä lähden nyt tekemään tätä illallista ja sen jälkeen menen nukkumaan. Kello on 1:15. Mä en oo saanut nukuttua vieläkään. Mua alkaa pikkuhiljaa vituttaa tää homma. Miten tää nukkuminen voi olla näin vaikeeta? Sitä on taas niinku mitä vaan, että vaan sais niinku nukuttua, mutta ei. Tällä hetkellä ehkä eniten mua herää pitää just se, että jalat särkee aika paljon aina. Niinku sitten kun menee maata. Mutta muutenkin en tiedä mikä on. Tää on vaan paska, kun tietää sitten, että huomenna ei jaksa senkään vertaa, kun ei saa unta.
Tai sitten vaihtoehtona on just, että sit vaan nukkuu pidempään ja vetää tuolla törkeässä helteessä. Ei vaan voi niinku ymmärtää, että mikä tässä nukkumisessa on niinku vaikeeta. No joo, mutta semmonen yöllinen avautuminen tähän väliin. Huomenta, se on 16. vaelluspäivän aamukello on 8:15. Tulipahan taas nukuttua huonosti yöllä, että rehellisesti alkaa pikkuhiljaa vähän niinku, no eipäs kiroilla tässä niin ketuttamaan tämä nukkuminen, koska mulla ei muuten niinku, nyt on ruokahalu tullut vielä takaisin ja kaikkea, mutta toi saa kelin uni. Että saa nähdä nyt sit miten tänään jaksaa mennä eteenpäin, kun ei tullut taaskaan nukuttua. Vaihtoehto tietysti olisi, että nukkuisi puoleen päivään ja yli jo sitten menis öisin, että jos ei tässä muu auta. Mulla nyt olisi pari päivää raatteelle tässä, että ehkä mä nyt selviin tämän pätkän ilman mitään hermoromahduksia, mutta en tiedä, paha sanoa. Teemo ja Vilma näköjään vetikin johonkin kauemmas leirin, kun ei tullut vielä vastaan. Ei mitään. Joo, katsotaan nyt kuinka pitkälle tänään päästään sitten ennen kuin hyytyy, mutta fiilis on muuten ihan hyvä. Tietysti harmittaa toi nukkuminen, kun se on noin surkeeta koko ajan, mutta sille nyt ei voi mitään. Joo, jatketaan tätä matkaa tästä. Ja katsotaan mihin asti päädytään ennen seuraavaa taukoa. Täällä olisi ollut patjaa. Mä en kestä. Tää on siis se laavu, missä mun piti alun perin yöpyä. No. Oi voi. Huono tuuri. Tunti tähän meni. Ei sen kauemmin, kun olisi eilen jaksanut vielä kävellä. No joo, olisi kuulkaa ollut ikkuna ja kaikki huussissakin, jos tähän olisi jäänyt yöksi. Voi voi. No. Näin joskus käy. Ei voi mitään. Matka jatkuu. Mä istun tässä Vipusenlammen pitkospuilla ja mietin, että olisi pitänyt ottaa tossakin kohtaa se tiepätkä, vaan oli semmonen rämpimissuunnistuskohta tossa, että hyvä, että alkanut itkemään, mutta oli kyllä äsken semmoista rämpimissuunnistamista, että siis kyllä ihan hiton masokista saa olla, että nauttii tämmöisestä. Piti pitää sitten pieni breikki tässä. Tästä on vielä aika paljon matkaa sinne laavulle, että saa nyt nähdä, jaksaks mä kävellä sinne asti. Että rupee vähän kyrsimään tämä rämpiminen ja suunnistaminen ja vähän kuumuus ja vähäiset yöunet ja sit vaan taukoja enemmän, että
Tässä kyllä vaan paarmat pörrää vähän ikävästi. Mutta... Joo, enköhän mä jatka matkaa. Riittää tää itsesäällisen rypääminen. Mä en kestä. Mä katson kartalta, että jes, hiekkatienpätkä. No, on tää silti helppokulkusta, mutta tää on kasvanut ihan täältä jotain pajua. Ei oo vissiin hetkeä ajettu tästä. Huhhuh. Mä alan ole kyllä tauon tarpeessa. Aika pitkälti joo, että katsotaan kun mä pääsen seuraavaan vesipaikkaan. Niin sitten semmonen tie. Ai ai ai. Kattokaa mitkä maisemat, ihan oikeesti, ihan uskomatonta. Ja kattokaa mikä siellä siintää. Luksushuussi. Tää on mun lempimaisemia, tämmöstä ihanaa havumetsää kangasta. Tuoksuu männyt. Oi että. Miten voikaan ihminen olla näin onnellinen? Kaikki se saakeli rämpiminen ja suunnistaminen ja kattokaa. Oh. Pöytä ja siinä on tulipaikka ja siellä on ja jonkun sortin laiturikin. Tiedättekö mitä mä teen? Mä menen uimaan. Huhhuh. Ensimmäinen haaveri. Kuusi. Ihan viimeisillä metreillä tuolla oli pitkospuitten päällä. Mutta ei oo paha. Tää on pintanarmu, mutta eka tämmönen mikä pitää kuitenkin vähän paikata, ettei pääse tulehtuu vähän ikävässä kohtaa, mutta ei se mitään. Istun taas sadevehkeet päällä tässä tiellä ja ehkä toi Vilma ja Teemu ehtii tässä välissä tulla tuolta. Olisi ihan kiva kävellä loppumatka yhdessä, mutta nyt mä paikkailen tämän mun sormen. Mä luulen, että tän illan päivitykset on niinku tässä tältä osin ja mä vaihdan noi yövaatteet päälle ja puhaltelen patjat ja muut ja koitan saada sit vähän unta.
tässähän nyt vaikka kello on 12:30, niin mä olin viime yönä vielä 1:15 hereillä, niin samapa se nyt on. Tietysti tää on, kun tää kävely menee tälleen myöhään iltaan, niin se voi vaikuttaa vähän, mutta ainakin haukatuttaa. Mut joo. Hyvää yötä siis teille ja palataan huomenna. Mä muuten taisin keksiä, että mikä mua ainakin pitää hereillä. Mulla alkaa levossa särkeä polvesta alaspäin noi jalat. Niissä on siis semmoista kasvukipujen tyyppistä särkyä. Ja aika vitsimäistä. Ei kyllä pitänyt sanoa vitsimäistä, mutta voit arvata mitä mun piti sanoa. Mutta joo, tuntuu vähän ikävälle. Mitenköhän tästä pääsee eroon?